Paloniemen Arska Vesilahdelta, Lentopalloliiton kenttäpäällikkö, toiminut jo Lentopalloliitossa reilut 20 vuotta ja täällä Italiassa rippikouluryhmän toisena valmentajana. Oma tyttö mukana näissä kuvioissa. Ensimmäisen kerran itse kävin täällä Pudasjärven urheilijoiden poikaryhmän kanssa reilu 10 vuotta sitten ja pojat tykkäs kuin hullu puurosta tästä hommasta. Ja sen jälkeen puolikymmentä kertaa käynyt. 2 vuotta sitten kävin vanhimman tyttöni rippikouluryhmän mukana täällä. Nyt on toisiksi vanhin tyttö täällä mukana ja tämä kyllä palvelee loistavasti. On tietynlainen huipennus kaudelle. Toki sitä on Power Cup, joka on Lentopalloliiton tähtituote, mutta kyllä Parkkalin Jonen rakentama kuvio minimaajoukkuekuvioineen ja rippikouluryhmineen, niin kyllä tämä on valtakunnallisesti tosi merkittävää ja palvelee erittäin hyvin Lentopalloliitonkin hyviä asioita. Miksi tämä nuorille on hyvä ja miksei vanhemmillekin? Tännehän on tullut lasten vanhempia yhä enempi mukaan. Tämä on samalla perheleiri, mutta että itse junioreille tarjoaa monipuolisen liikunnallisen elämyksen, mutta uusia asioita, San Marinoa, huvipuistoa, uusia ystäviä, ulkomaalaisia kavereita ja niin edelleen. Tämä on kyllä loistava paketti kaiken kaikkiaan.